kannattaa suurmoskeijaa, vaikka sen kaavailtu rahoitus tulee diktatuurisesta maasta. Ja toinen, maahanmuuttajat asettuvat tiettyihin kaupungin osiin Helsingissä, mikä aiheuttaa alueiden eriytymistä. Mikä on vihreiden ja kokoomuksen kanta tähän? Helsingissä on varmaan noin 30 moskeijaa ja olen itse sitä mieltä, että jossain vaiheessa voidaan rakentaa rakennus, joka on alun perinkin tarkoitettu moskeijaksi. Sitten tämä keskusteltu suurmoskeija, niin se on itse asiassa hanke, joka on tehnyt tontinvaraushakemuksen, josta selvitykset ovat kesken ja josta päätöstä ei ole, eikä itselläni ole siihen lopullista kantaa. Saatan hyvin olla siinä vielä jossain vaiheessa esittelijäkin, enkä siksikään tässä vaiheessa ota kantaa. Mutta periaatteessa moskeijan voi rakentaa kyllä Helsinkiin, koska meillä on sekä muslimiväestöä että moskeijoita. Huolimatta rahoituksen lähtökohta. Rahoituksen lähtökohta on itse asiassa semmoinen asia, josta täytyy käydä keskustelua myös valtion viranomaisten kanssa, että meillä ei voi olla yhden kaupungin politiikkaa siihen, että mistä rahoitusta hyväksytään ja mistä ei. Se ei voi poiketa eri kaupungeissa toisistaan, vaan siihen vaaditaan valtiollista kantaa. Mulla on tässä aika selkeä kanta, että en kannata suurmoskeja Helsinkiin, oli rahoitus mikä tahansa. Että kyllä lähtökohta on se, että eri asiat pitää suhteuttaa oikeaan mittakaavaan. Meillä on paljon islaminuskoisia, on selvää, että täällä pitää olla moskeijoita, mutta se, että täällä pitäisi olla suurmoskeja, mä en ymmärrä yhtään syytä siihen. Kaiken lisäksi mulla on se käsitys, että läntisessä Euroopassa laajemminkin, niin riippumatta rahoituspohjasta, niin suurmoskeijat ovat olleet omiaan aiheuttamaan monen tyyppisiä haasteita ja ongelmia. Mä uskon myös, että se olisi aivan turha provokaatio. Mä uskon, että siitä ei olisi iloa kenellekään. Ei sen paremmin islamin uskoisille itselleen kuin kantaväestölle. Ja sen takia se ei ole semmoista kestävää tasapainoista kaupunkisuunnittelua, että rakennetaan liian isossa mittakaavassa jotain sellaista, joka provosoi ihmisiä, eikä edes ole niiden etu, jotka siellä kävisivät.